aina halunnut vaan ajaa. Mutta tähän alaan liittyy niin paljon muutakin. Niin kuin sopimukset. It was crucial to make a good contract for Kimi at the beginning of his career. And in 2001, we made the most important deal for his future. That's when we changed to DNA. Kyllä täytyy sanoa, että vaihtamalla parani. Niiltä on saanut niin pienet puhelinlaskut, että nyt on sitten jäänyt rahaa itsellekin. As you say in Finland, ei ne suuret tulot, vaan ne pienet menot.